Okei, keskelle, keskelle, keskelle koppia. Keskepä saa se juoma, hei. Aivan loistavaa pelaamista. Nyt me tiedetään, millainen voittoja otetaan. Koko joukkue pelasi hienoa viisikkopeliä, ylös, alas ja erityisesti taistelua. Siellä oli karvoja housuissa, siellä oli karvoja rinnassa, se näkyi pelissä. Nyt kun me ollaan kaikki luettu toi pitkä Espanja, niin huudetaan vamos sillä niin kuin kuuluu tonne Kaskelaan asti. 33. YKK! Vamos! Come on!